state kind of beautiful, and every night has a state so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant to tear for the vulnerable, in every loss, so the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable, with something to believe in. Monday left me broken, Tuesday I was through with hoping, Wednesday my empty arms were open, Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday, I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. I love it, love it, love it, uh-oh.
so good it hurts. I don't want it. Tosiaan, tultiin just äsken, tuon menee jotain lentokoneet, mutta tultiin just äsken sieltä Suomenlinnasta Aidankaa. Mentiin sinne metrolia ratikalla ja lautalla tottakai. Aida oli oikein pätevä piski, mä vähän poukkoilin ympärinsä keskustassa, kun en oikein tajunnut minne mun pitäisi mennä, mutta ei siinä. Suomenlinnassa oltiin ja käppäiltiin ja odottiin aurinkoa ja silleen oikein pätevä kaupunkipiski se ainakin on. Nyt mä ajattelin syyä. Illalla varmaan treenataan vähän. Mä nyt Aidalle just pakkasesta saatui. Ei kun siis pakkasesta leiriltä saatui pedigree pussin. Joo, silleen. I gotta have it, uh-oh. When I can't find the words, I just go. I don't like it, no, I love it. I don't like it, no, I love it. Meet me at the studio, bang a ring just like Rufio. Feel a bass, let your booty go. I wanna look in inside it. Tied up like a shoelace. I don't like it, I don't like it. Videosta saa laittaa kommentteja, oliks tää kiva tai tylsä ja haluttuks näet vielä lisää. Jee. Ipana. Hyvää yötä.